Tervehdys. Tällä kertaa lähdenkin sitten selvittämään en sitä, minkälainen on salainen agentti, vaan minkälainen on liikunta-agentti, mitä on liikunta-agentin tehtävät. Ei muuta kuin lähdepä sinäkin mukaan. Ja muuten, jos et ole tämän kanavan tilaaja, niin pistäpä heti kanava tilaukseen. Satu, me ollaan tosiaan täällä Liikkuvan seurakunnan säpäturnauksessa. Ja sä olet liikunta-agentti ilmeisesti Tuusulan ja ilmeisesti Helsingin hiippakunnassa. Joo, ja Espoon hiippakunnassa myös. Joo. Mitä liikunta-agentti tekee? No, liikunta-agentti pyrkii innostamaan seurakuntia liikuttamaan varsinkin lapsia ja nuoria seurakunnan toiminnassa. Ja toki myös työntekijöitä ja aikuisiakin. Me ollaan nyt tosiaan täällä säpäturnauksessa Tuusulassa ja tämä on tämmöinen perinteinen säpäturnaus. Miten sä oot itse nähnyt tämmöisen niin kuin nuorisoliikunnan seurakunnan puitteissa? No, mun mielestä tämä nuorisoliikunta on tosi tärkeää, sillä tämä liikuntahan yhdistää nuoria ja parhaimmassa tapauksessa ehkäisee sitä syrjäytymistä ja ulkopuolelle jäämistä. Eli liikunnan kautta tulee tosi kivoja kohtaamisia. Monesti rupeaa miettimään sitä, että miksi seurakunta on lähtenyt tällaiseen liikuntatoimintaan mukaan sitten? No, oikeastaan siinä, missä yhteiskunnassakin tiedetään, että kaikki lapset ja nuoret liikkuu nykyään liian vähän. Ja se, että halutaan innostaa lapsia ja nuoria liikkumaan ja lisäämään liikettä sinne arkeen, niin se on tosi tärkeää nykypäivänä. Ja myöskin just tämä näkökulma, että kaikilla olisi varaa harrastaa jotain liikuntaharrastusta. Ja seurakunnat on tässä tosi tärkeässä asemassa. Tosiaan, niin kuin äsken jo sanoin, toisaalta tämä säpäturnaus täällä on jo monta vuotta pidetty ja aika suosittu, mutta mitä muuta niin kuin tämmöistä liikuntatoimintaa seurakunnan puitteissa sitten nuorille löytyy? No siis monessa eri seurakunnassa on niin kuin monenlaista toimintaa. Ja liikunta on aina ollutkin seurakunnan toiminnassa leireillä, koululaisten parissa. Mutta nyt sitten myös on tullut tämmöisiä uusia liikunnallisia kerhoja, liikkuvaa perhekerhoa. Meillä täällä Tuusulassa järjestetään varsinkin just näitä kahta. Ja tosissaan ollaan pyritty myös kohtaamaan näitä seurakunnasta vieraantuneita ihmisiä tämän liikunnan avulla. Eli ollaan järkätty kahvakuulaa, supmelontaa ja tämmöisiä päiväkävelyitä ja tämmöisiä pyhiinvaelluskävelyreittejä. Että aika monipuolista tarjontaa ja kaiken ikäisille löytyy kyllä jotakin. No, jos me ajatellaan nyt sitten, eletään vuoden 2019 loppuvuotta, niin minkälaisia suunnitelmia tässä niin kuin Helsingin alueella seurakunnan liikuntatoiminnassa on, niin kuin tavoitteita ja toimintoja? No, oikeastaan nämä tavoitteet tavallaan niin kuin ihan valtakunnallisesti on justiinsa se, että lisätään seurakunnan toimintaa joka puolella sitä liikettä kaikkien ihmisten arkeen ja varsinkin näiden lasten ja nuorten. Ja just tavoitteena on tämä syrjäytymisen ehkäisy ja myöskin nämä terveet elintavat. Onko ensi vuodella jotain tämmöisiä muutakin perinteistä kuin tämä Tuusulan säpäturnaus? Joo, no oikeastaan keväällä on tulossa tämmöinen yhteistyökuvio Tuusulanjärven maratonin kanssa. Ja tosissaan sinne ollaan pyritty järjestämään lapsille ja nuorille myös näitä juoksumatkoja. Eli siellä on tämmöinen 5-10 kilometrin juoksu, tämmöinen kummijuoksu. Me halutaan samalla tukea myös tätä kummiutta. Eli tavallaan tästä kirkon näkökulmasta myös ollaan siinä tekemässä yhteistyötä. Ja sitten taas kirkon näkökulmasta myös niin kun ihminenhän on tämmöinen kokonaisuus, eli henkinen hyvinvointi ja fyysinen hyvinvointi kulkee käsi kädessä. Eli kun molemmat asiat on kunnossa, niin silloin ihminen voi hyvin. Eli liikunta ja henkisyys yhtä tärkeitä. Miten yleensä vielä semmoinen oikeastaan lopuksi, niin miten seurakuntalaiset on ottaneet vastaan tämän niin kuin liikuntatoimen ja liikunnan täällä? No, oikeastaan tosi positiivisesti, eli aika paljon on tullut semmoista ilosta palautetta, että vau, järjestääkö seurakunnatkin liikunnallista toimintaa ja olipa kiva juttu, että ei ole aina semmoista perinteistä istutaan kirkossa tai kuunnellaan saarnaa tai ollaan piirissä, että me voidaan myös liikkeen kautta miettiä niitä hengellisiäkin asioita. Eli kaikkein lopuksi viesti vanhemmille. No oikeastaan se, että arkiliikkumisen tärkeys, se niin kuin numero ykköseksi, että pyrittäisiin siinä arjessa tekemään yhdessä asioita ja saataisiin eri-ikäiset ihmiset yhdessä liikkeelle. Justiinsa se ikään katsomatta sukupolvet yhteen, isovanhemmat ja lapsenlapset liikkumaan yhdessä ja nauttimaan luonnosta ja semmoisesta rennosta liikkumisesta, eli ei niinkään sitä suorituskeskeisyyttä, vaan liikkumisen iloa korostaen.
semmoiset tsemppiterveiset perheisiin. Joo, kiitos. Kiitos.